Seuraavaksi mennään tutkimaan näitä pellejä. Siis ihan tämmöinen kansantajuinen käsitys, että mitä tarkoittaa, kun neutroni voi kulkeutua ympäristöön. Niin yksi hieno mielenkiintoinen kohde, mikä on aika fasinoiva ja näyttää maalikolla aika hyvin, yllättää siis tämmöiset talojen muoviset peltikatot. Siihen kun tulee säteilyionisaatio siihen pintaan, niin se kaasunutta siellä rajapinnassa, mihin se törmäsi siihen peltiin, niin se kaasu, muodostaa kaasua ja ajaa näitä pelleissä olevia näitä maaleja ulos. Ja mulla on aika raflaavaa kuvaa siitä, että mitä löytyy niin kuin Olkiluodon ympäristössä. Olkiluotohan on myöskin mennyt siilipuolustuksen nyt jo, eli 2014, niin se sulki koko saaren 6 kilometrin säteeltä. Ja siellä odotetaan kanssa Areva tyhjäsi, kun Olkiluodon on kolmosen työmaahan 8 vuodeksi ja niin edelleen. Eli siellä on odotetaan, että ne tietä jo mitään niin Fukushimasta on tulossa. Ja pelkkävä tietenkin, että kansa menee barrikadille ja vaatii niin jotakin järkeä tähän hommaan. Mutta katsotaan näitä kuvia nyt seuraavaksi. Et sieltä on aika mielenkiintoisia yhtälöitä. Tämä jakso kyllä aina hämmästyttää. Eli nyt me tutkitaan täällä Ihamo kotialueella, mä olen nyt 4 kilometrin päässä Olkiluodossa, sama saari, kun tutkitaan tätä peltikatotilannetta. Eli tätä ei voi olla hämmästymistä. Ensin katsotaan muovitettu peltikato, näyttää oikein erityisen hyvin tämän tilanteen. Eli ensin katsotaan tästä aurinkon puolisesta sivusta, tämmöinen normipeltikato, minkä näkö se on. Eli no, niin kuin näette, mä voin hiukan vähän zoomatakin malliksi. Tää on tämmöstä punaista rautaruki. Tää on sitä sama, periaatteessa aika sama fosforipassi voi tuo, mitä tuo noin niin TV onkin ydinvoimaloiden seinissä oli. Se on tämän näköinen se katto. Sitten siirrytään. Seuraava meille mielenkiintoinen sivuetappi. Tästä näette, edessä on tällainen maalattu peltikatto. Eli nyt katsotaan etelästä päin tätä kattorakennetta. Aurinko on meidän seljän takana, nyt kun mä kuvan. Ja katsokaa, minkä näkyy. Ihan mukin menevä. Tää on maalattua peltikattoa, ei tässä mitään ihmeellistä. Mutta katsokaa, kun mä siirryn pohjoisreunalle. Katsotaan, kuin säteilyionisaatio vaikuttaa. Katsokaa, mikä ero. Vau. Wow. Siis katsokaa, mikä ero. Siinä on tätä säteilyionisaation kasvattamaa levää, ja se on syönyt kaiken. Myöskin tämä kertymä säteilyionisaatio on syönyt kaiken. Tuosta näette. Joka välissä on sama juttu. Aina sama kuvio. Ja tämä on kyllä huvittava tilanne. No, siirrytään seuraavaan kohteeseen. Nyt katsotaan. Elikkä nyt katsotaan eteläänpäin. Ollaan tässä Olkiluodon aukeamalla. Tai tää on niinku Hankkila. Tuosta Olkiluodosta tuohon 8 kilometriä matkaa tonne vasemmalle päin. Ja katsotaan näitä muovipeltikatto. Nämä on hyvin mielenkiintoista. Tuossa näkee hyvin, tuossa on tommonen kuivuri. Katsotaan vähän tarkemmin. Eli nyt katsotaan, tää on niin kuin kuivurin pohjoisseinä. Ja huomaatte, että se on säteilyeroosio syömä, se muovipelti. Se on menettänyt tuo oranssisen värinsä kokonaan. Ja tää on hyvin tyypillistä juuri. Tästä aukkeesta tulee säteilyionisaatio. Eli katsotaan nyt. Pistetään ne noin päin. Pienentäin. Ja katsotaan sitten, että mikä tämän aiheuttaa, miksi pohjoisseinä, eikä pohjoisseinä palaa tuolla. Eli nyt käännetään, nyt katsotaan itäänpäin ja katsotaan, tuolla on Olkiluodon sähkölinjat. Eli ne tuovat säteilyionisaatiota tulleessaan ja tuolta, nimenomaan tuolta vasemmalta päin tulee tuo noin. Ja näitä sähkölinjoja pitkin, nämä imevät tätä ionisaatiota. Tämä on hyvin mielenkiintoinen ilmi. Mä näytän teille muutamia muitakin kuvita sit vielä. Nyt samaa kattoa katsotaan pohjoisen puolelta. Ja te huomaatte, että tässä on tämmöistä ihmeellistä nöljää päällä. Se on levää kasvustoa. Ja nyt tätä kattoa katsotaan tosiaan aika tarkka pohjoisen puolelta. Näet. Mut kohti huomaat jotakin todella outoa. Elikkä
kun mä kuvaan näin, niin pohjana on seljan takana ja Olkiluoto oikealla. No mitä se tarkoittaa? Kattokas tuot nyt. Kattokas mitä tapahtuu, kun mä menen seuraavaan kohtaan. Eli tuo reuna, mikä näyttää suoraan aurinkopäin, suurenneta sitä oikein. Niin se on kunnossa, koska kerran, se on kaksinkertaisen pellin takana ja tuo Olkiluoto on tuolla takana, siis tuo pelttikaton takana. Tää on huikeeta. Tää on aivan uskomatonta. Ja täällä puolella kaikki nämä katon rakenteet, niin näette täällä syöpyneitä, kuluneita. Kaikki reunat on rispantunut. Ja säteilijöni saattaa irrottaa kaikki nämä tässä. Ja nimenomaan tuossa reunassa, kun näkee hyvin. Tää on huikeeta tää juuri tää, että miten se, niin kuin se ero. Tässä se, otetaan vielä vähän toista kulmaa. Näette vielä sen selvemmin se ero. Eli oikealla puolella on se, mikä ei saa TVO-ionisaatiota. Ja vasemmalla puolella se, mikä on pois aurinkosta, mutta saa kyllä TVO-ionisaatiota. Ja tulos on valtava ero. Tää on ihan käsittämätön tää ero. No, nyt mennään sitten seuraavaan kohteeseen. Eli tätä mä halusin teille näyttää. Katsokaa tämä esimerkiksi tämän talon. Tää on nyt 10 kilometrin päässä. Katsokaa tämä talo peltikattoa. Siis kaikki muovit palannut ja suojannut. Täältä näkee vain, että täältä alhaalta, mihin ei säteilyionisaatio, tuo takkapäin vyöryvä säteilyionisaatio on osunut. Siinä on hiukan pysynyt kattoa hienoa. Kaikki muuhat on palannut. Ja näitä on paljon. Tämä ei ole mitenkään poikkeuksellista. Tässä näette, nyt ollaan pohjoispuolella, se peltiseinä. Tää on sitä samaa muovipeltiä, mikä tässä koko ajan ollaan kuvattu. No, tää on aika hyvässä kunnossa, ei tässä sen kummallisempi ihmeellisyyksiä. Ja Olkiluoto, sit nyt me kuvataan tätä suorapäin etelä, eli seljän takana on pohjoinen, eli tää on pohjoisseinä. Tai suurin piirtein pohjoispeseinä. Ja nyt me nähdään tonne oikealle päin Olkiluoto. Ja katsotaas, millainen seinämä on siellä Olkiluodon puolella. Kattokas tämä ero. Tää on huikeeta. Kattokas mikä ero. Siis järkyttävä. Aivan uskomatonta. Täällä on siis säteilyeroosio on tuhonnut kaiken pelkkää pelliä näkyvissä tässä. Sama juttu koko Ylä-Talasasta. Kaikki on säteily syömä, runtelema. Ja nyt kun mä olen näin päin, niin selja takana Olkiluoto. Ja tuo, tässä näkee hyvin, että hiukan on niin kuin räystä suojannut, eli se sade, kun se tulee, niin se pystyy näköjään ottamaan niin kuin näin viistosti tänne näin. Eli se ionisaatio tulee täältä näin. Eli se on sähköinen kenttä. Tämä vetää sitä puoleen, tähän sähköinen kenttä, niin se tuli juuri tähän keskelle. Ja se polttaa ylös ja alaspäin. Alhaalla jonkin verran elektronikylläisyys pystyy maarottamaan. Ja täällä yläpuolella tämä räystäsuoja sitä jonkin verran. Mutta tässä kohtaa, missä se säteilyionisaatio on tässä näin. Osu täältä Olkiluotoon. Ja nyt me katsotaan vielä Olkiluoton päin. Olkiluoto on siis tuolla päin. Ja me kuvataan tätä seinää tänne päin. Ja tää on kautta linja. Tässä ei paljon eroja ole. Että näette, että sama juttu. No, te nyt te ehkä luulette, että peltikatto suojaisi näitä rakenteita. Mutta sekin on väärä käsitys. Katsotaan seuraava kohde. Tuo on päätien varressa 20 kilometrin päässä Olkiluodosta. Katsotaan nyt sitten, eli nyt tuolla korttimyymälä edustaa tuo katto tuolta. Siinä on tyypillinen muovipeltikatto ja niin kuin näette, niin kaikki on säteilyionisaatio polttaa. Tää on hyvin tyypillistä juttu. '70-luvulla ostettu tämmönen tanskalainen paale. Se on ollut täällä katon sisällä, siis peltikato sisällä, hyvin suojattu ja näette, se on tuolla ihan kohtalaisessa kunnossa. Siinä on löytyy täältä, siis tää on paale. No katsotaan sitten seuraavaksi, mitä meidän isä löystää järkyttävää. Hän tuli tänne ja siis se on ollut tää sateeltasuojasta, tuulilta ja muista suojassa. Katsokaa sitä, mitä löydy. Wow. Wow. Katsokaa mitä löydy. Eli valtava määrä tätä. Ja tässäkin näkee, että tämä on ihan uutta kiiltävää kirkasta pintaa, mikä tässä on. Ja se on ihan kiiltävältä pinnalta kaikki pudonnut tällaiset tuohon lattialle. Ja
tätä ei ole sää syönyt, eikä, ja yleensäkin tämä on. Ja tämä on 70-luvulla, se kesti vielä ihan hyvin, ja me oli tuolla pellolla joka puolella, ei minkäännäköisiä ongelmia. Nyt kun se on, se TV on nostanut tämä säteilyonisaatio, tritium tasot ja deuterium tasot, kanavasäteilyt, plutoniumit, ihan pilviin, niin tämä alkaa tällä puttumaan ja tuhoutumaan kaikki. Maalit lähtee, ja se maali lähtee aina sillä lailla, että kun säteilyonisaatio tulee tähän pelliin, niin se muuttaa kaasu, mutta tätä muovipinnan täältä alta kaasukuploksi, ja se kaasupumppa nämä irti. Tästä näkee hyvin tämä koko dynamiikka, mitä se niin kuin iltaa. Se, se lähtee pois. Se muuttaa happiradikalisaatiota ja tuhoa. Tämä on kova, kova materiaali ja ydinloppu. Nyt ollaan niin kuin 30 kilometrin päässä. On 35 kilometriä ehkä jo ulkoilun päästä. Sama juttu. Peltikatosta löytyy. Siellä on tosiaankin niin muovit lähtenyt. Tää on sama kuvio joka puolella. Tää on äärimmäisen mielenkiintoista. No. Tuo katsotaan sitä olkatopäin. Tuolla on ollut. Kolmastoista. Päivä tammikuuta 2014. Maailmalta kuuluu melko outoja uutisia. Silloin kun Suomea aletti rakentamaan vuosituhannenvaihteen kieppeissä tätä Olkiluoto kolmoslaitosta, niin sanotte, että Suomen sähköhinta sähkön kulutus nousee 5% joka vuosi. Ja todellisuudessa on käynyt niin, että nyt, siis sillä perusteella on Suomessa nyt tällä hetkellä peräti 4 ydinvoimalan tilaus päällä. Siinä on Olkiluoto kolmonen, Olkiluoto nelonen, Fennovoima ykkönen, Fennovoima kakkonen. Eli siellä on tulossa siis, ja joka sitten teho yli 1000 megawattia pitkälti. Alueaikainen suunnittelu on jopa 2500 megawattia yksikkö koko. Ja, no nyt on tapahtunut sillä, että tuo noin, niin se laskelma meni täysin päin seiniin. Todellisuudessa silloin 2000-luvun kieppeillä se on parhaimmillaan ostanut Venäjältä sähköä 3500 megawattia. Ja koko valtakunnan verkon teho oli joku yli 10 000 megawattia silloin. Ja nyt on kulunut tosiaan tästä kymmenisen vuotta, kun OL3-hanke mokattu ja se ei toimi edelleenkään. Nyt on tilanne se, että ilmoitettiin Fingridistä, että Suomen sähkön kulutus on romahtanut todellisuudessa 5% vuosittain, eli se on 10% eri suunta, mitä on oletettu. Ja todellisuudessa nyt jo viime joulukuussa ne kulutus romahti oliksi 20%, kun aivan posketon määrä. Ja nyt Suomi on ensimmäisen kerran tuonut, niin ilmoitti Fingridi, että he rupeavat myymään tätä ylijäämää sähköä, siis vaikka yhtä ydinvoimaa on rakennettu tällä vuosituhannella, niin sitä huolimatta Suomen sähkökulutus on muuttunut niin paljon alaspäin, että on sähkö ylijäämää. Ja Myyrä ja Loviisan laitoksen verran, 350 megawattia verran Myyrään jo ulos, ja tilanne koko ajan niin kuin pahenevaa, ja kuvitelkaa, että siis länsimainen energia, sähkö, hinta, niin se on ainakin luokka 3 kertaa kalliimpi kuin venäläinen. Saksa ei suostu ottamaan suomalaista sähköä, Ruotsi kieltäytyy, koska kukaan ei ota tämmöistä saastunutta ydinenergiasähköä. Nyt sitä ruvetaan myymään tai lahjoittamaan Venäjälle 1/3 omakustannushinnasta, siis jotakin aivan uskomatonta. Tämä on nyt sitten pohjoisesta päin kuvattu, tämäkin kuva. Ei ole mikään aurinko polttamaan, niin kuin näin, että eikö niin mä kuvaa eteenpäin. Ja tuolla on Olkiluoto, tulee niin kuin tuolta päin. Toinen tieto, mikä on julkisuuteen vuotanut, on tämä Fukushiman tilanne. Fukushimassa on nyt sanottu, että TEPCO ajetti 2014 alussa konkurssiin. Koko TEPCO lähti pois Japanista, ilmoitti vaan, että he ei maksa veroja, he ei maksa palkkoja, he ei maksa yhtiökäs, mitä jätettiin. Koi paskas,
firma lähti ulos, kassa vietti sinne mennessä ja nyt on Tepko ilmoittanut, että tuonut, he ei enää, että Soronno, sinne jäi mitään liian 30 ydinvoimalaa niin hyvinensä, ei kiinnosta enää yhtä hiukkaan. No, nyt mä kuulin vielä semmoitteen ilmoituksen, että Amerikan hallitus on hätäpaniikissa tilannut 14 miljoonaa joditablettia niin kuin Japanin kansalle ja lähettämässä ne sinne. Ja sitten taas toisaalta niin Amerikka jakaa omalle kansallekin myöskin 14 miljoonaa joditablettia. No mitä sä toi odotettavissa? Nyt ollaan kuultu, että tässä oliko se Fukushima kolmosen alaisesta alkanut tulla höyryä, siis yhtäkkiä 3 vuoden tauon jälkeen niin alkanut kiihtymään se prosessi siellä, mikä siellä on. Ja se tarkoittaa sitä, että kun se ydinjäte, Kiina-ilmiö ydinjäte, mikä menee siinä alas, niin se on sulannut tuonne, se on 16 metriä alaspäin aina, kun se menee. Ja mä joskus laskeskelin silloin heti Fukushiman jälkeen, että siihen menee useita vuosia ennen kuin se saavuttaa niin iso syvyyden, että se kivi murska, mikä jää sinne päälle, niin muodostaa niin suuren paine, että se prässä sen se on ilmeisesti 20% plutoniumi, mikä se Kiina on, niin sen tehdään massa, että sitten tulee kriittinen massa ja se pystyy räjähtämään atomipommina, eli se tavallaan niin kuin se paine, mitä se prosessi, spontaani fissioiminen aiheuttaa, niin se on niin paljon niin iso, että se paine pystyy lisääntymään räjähdysmäisesti piikkinä ylöspäin. Ja just nimenomaan se, että se kivimassa, mikä siellä on pää, niin estää se, että se ei hajoa ennenaikaisesti, eli se saavuta sen kriittisen massa. Tämä tarkoittaa samaa tilannetta kuin Hiroshiman pommissa, missä 3% Hiroshiman ydinpommiaineesta fissioi. No siellä on ilmeisesti menossa, siellä alueella puhut jostain 5,5 miljoonaa kiloa plutonin polttoainetta. Ja tämä tarkoittaa esimerkiksi suomeksi sanottuna sitä, että sitten voisi joku 3% siinä tapauksessa. Mutta todennäköisesti se voi nousta isommaksikin, koska se paine on saavutettu ja se on suljetussa ampullissa siellä kallio. Ja ne on yhdistymässä ne kriittisemmassa. Ja ensimmäisen kerran 65 vuoden aikana, niin ensimmäisen kerran IAEA myönsi, käytti tämmöistä sanamuotoa, kun spontaanisti fissioiva neutroni voi alikriittisen reaktiomassan nämä neutronivuot lisääntyvät. Eli juu sitä, että se prässää, paine kasvaa. Ja nyt ne laskevat, viimeisin tieto, minkä mä kuulin, niin oli saatu, että 3 kuukauden sisällä on sinne kriittinen vaihe. En tiedä, tapahtuuko vielä siinä vaiheessa, se voi mennä yli, ali, miten se sattuu menemään. Mutta kuvaa vaan kuitenkin se, että kun rotat jättävät tuppoavan laivaan, niin se kertoo kyllä, että todella paha tilanne. No se on taas tyypillinen kasterakenne. Mä näkee siellä on kanssa. Tuolta noin. Huomaatte. Ja Olkiluoto on sitten niinku Olkiluoto on tuolla päin sitten taas. Eli se näyttää hyvin, miten se niinku tulee tuolta. Ja se ionisaatio kulkee tätä väliä. Ja se ihan tonne meni. On paljon muitakin vastaavia paikkoja.